isistä, vaikka olisi isompi ja lihavampikin. No niin, hyvät katselijat, kun tässä nyt taas tällä kertaa luodaan katseemme menneisyyteen, niin katsellaanpa vähän, millä viisiin Elastikan assistentti ja Anemian alikersantti Konsta Kuttaperkka luennoi meille kaunoluistelun vastakohdasta rumaluistelusta. Rumaluistelun lajit ovat yksin rumaluistelu, pari rumaluistelu ja ryhmärumaluistelu. Sitten on vielä rullarumaluistelu. Jos nyhrä ryhmä on ruma, on se ryhmä rullarumaluistelu. Jos taas rullat ovat ruma, on se rullaryhmärumaluistelu. Jos taas rullarumaluistimissa on rämät rullat, on se rämäryhmä se ilmeisesti jotakin painovirhettä, se on ruma rä. Ottakaa nyt ihan rauhallisesti vaan, kyllä se siitä selviintynyy, jos jätämme tämän kohdan hetkeksi ja annamme sen hautua. Konsta Kuttaperkan setäparkka. Se